Tuomas Kiiskinen, tervetuloa takaisin kotiin. Millä fiiliksillä takaisin Kuopioon siirryt? Kiitos. Hyvillä, erittäin hyvillä mielillä. Että varmasti mielenkiintoisia kausia, tai ainakin ensi kausi edessä. Ja kyllä odotan jo innolla, että pääsin joukkueen mukaan ja päästään jäälle. Minkälaiset fiilikset tästä pukkarista sulle on jäänyt? Siitä on hetki aikaa, kun olet viimeksi täällä ollut. No joo, aika mielenkiintoinen, kun kaikki on uutta ja eri ovesta tullaan jo sisällä, niin siinä on ensimmäinen. Kaikkihan täällä on vähän niin kuin muuttunut siitä, kun minä olen viimeksi tässä kopissa istunut, mutta hyvältä näyttää. Sä oot palannut liigan lisäksi KHL:ssä 7 kautta tuolla Ruotsissa. Minkälaiseksi pelaajaksi nuo vuodet sinut kasvatti? No kyllähän ne kasvattaa ja kyllä varmaan vähän erinäköinen pelaajat. Vieläkin jotain samoja ominaisuuksia, mutta kyllä nyt on viime vuosina pelattu pelkästään voittamisesta. Kyllä varmaan sitä puolta ja kokemusta paljon lisää ainakin tullut. Että toivotan, ettei liikaa ole kuitenkaan muuttunut. Minkälaiseksi pelaajaksi kuvailisit itseäsi nykyään? No kyllä mä nykyään varmaan semmoinen kahden suunnan pelaaja. Vähän joka paikkaa pystyy heittämään yli- ja alivoimaa. Ja vieläkin taitoa ja peliälyä niillä koitan pelata, kun ei hirveästi ole mittaa kasvanut vielä tuossa vuosien varrella, vaikka muualla kävikin. Mutta kyllä edelleenkin samoilla niillä vahvuuksilla koitetaan pelata mitä silloinkin. Niin, ei oikein siihen muuta osaa. Sä voitit Ruotsin mestaruuden 2 kertaa Veksion paajassa. Jäikö noista mestaruuksista sulle kenties parhaat muistit tuolta Ruotsin vuosilta? No totta kai ne mestaruudet on aina ja ne joukkueet, niin niistähän ne parhaat muistot, mutta kyllä se joka vuosi jotain muistoja ja on sillä hienoja tarinoita ollut muinakin vuosina ja tosiaan joka vuosi, niin kyllä sitä nautti aina missä ikinä olikin ja on niitä huippumuistoja tältä Kuopion ajoiltakin asti, että vaikkei mestaruuksia silloin tullut, niin muistoja on joka paikasta, mutta kyllä ne parhaat muistot on ilman muuta mestaruuksista. Minkälainen päättynyt kausi oli sulle tuolla SHL:ssä? Pelasit Skellefteån paidassa. No se kaikilla oli varmaan aika erilainen kausi ihan tämän ajankin takia, mutta itse oli aika rikkonainen, että siinä oli vähän loukkaantumisia ja muuta ja vähän vaikutti peliin, mutta joka joukkue oli huippujoukkue ja pitkälle päästiin taas, lähelle päästiin tänäkin vuonna, niin kyllä sitä taas siinä mielessä positiivisia jäi, mutta kyllä ihan mielellään kotiakin tulee ja vielä tänne koittaa oman avun antaa. Niin, kuinka paljon sinun mielestä Suomen liiga on kehittynyt viime vuosina tai verrattuna siihen, kun sinä täältä lähdit maailmalla? No vaikea sanoa, että niin vähän on pelattu suomalaisia joukkueita vastaan, että siihen en osaa sanoa, että ensi kaudella se sitten näkee sen tason paremmin, että lyhyen pätkän kävin pelaa liikaa silloin, että jää samaa jääkiekkoa se vieläkin on, että paremmin ehkä näkee nyt sitten, kun saa kokonaisen kauden pelata täällä, niin sitten sitä voi ruveta vertailemaan ehkä paremmin. Nyt edessä asettuminen Kuopioon, missä vaiheessa teitte päätöksen, että takaisin tulla? No on se ollut koko ajan niin kuin mielessä, pitemmän aikaa jo mielessä, että pojalla kun koulut alkaa, niin Kuopioon tullaan. Tai Suomeen tullaan ja totta kai mielellään aina Kuopioon. Ja siitä oli kyllä erittäin iloinen, että täältä mahdollisuus vielä annettiin tulla tänne. Mutta se on ollut koko ajan mielessä, että poika kun menee kouluun, niin Suomeen tullaan ja Suomen kouluun. Millainen joukkue Kalpalle on rakentamassa ensi kaudella? No vielä ei ole silleen joukkueen mukana ollut, niin vaikea sanoa. Mitä isompi, mutta kyllä mä luulen, että erittäin nälkäinen ja semmoinen taisteleva työtelijäs joukkue tulee, että sitten varmaan kun jäälle mennään, niin näkee paremmin ja osaa ehkä analysoidakin vähän paremmin joukkuetta. Niin, harjoittelujakso alkaa tuossa vajaan kuukauden kuluttua. Millaisiin asioihin sinä tulet keskittymään kesäharjoittelussa? No kyllä se, mä oon Samin kanssa tehnyt jo muutaman vuoden töitä Kartisen Samin kanssa, niin kyllä me varmaan samoja juttuja ruvetaan taas työstämään, mutta kyllä ne mulla alkaa olla enemmän kuntoutusjuttuja ja koitetaan pitää voimatasot samana mitä on ja ei siinä enää hirveästi niinku uutta lähdetä oppimaan, mutta kyllä sitä varmaan enemmän nopeuspuolelle mennään tänä kesänä. Millaisia tavoitteita olet asettanut itsellesi ensi kaudelle jo tässä vaiheessa vai tuleeko ne sitten vasta myöhemmin? No kyllä ne isommat tavoitteet tulee myöhemmin, mutta kyllä mä varmasti ne tavoitteet tulee olemaan tuossa joukkueen niin kuin auttamisessa ja pelien voittamiseen, että siihen pystyy antamaan niin kuin oman panoksen ja pystyy auttamaan voittamaan pelejä. Kyllä mä luulen, että ne isoimmat tavoitteet on siinä.
Niin, sanoit tuossa, että omalla panoksella pystyt auttamaan joukkoa, että kuulut ehdottomasti joukkojen kokoinenpään kaartiin ensi kaudella. Kuinka paljon näet, että siitä on hyötyä? No kyllä mä luulen, että siitä on hyötyä, että tuossa ainakin viime vuodet jo Ruotsissa, niin sillä pystyy aika paljon auttamaan jo sillä omalla kokemuksella ja mitä nähnyt vuosien varrella peliä ja silleen pystyy vähän niin kuin toivottavasti myös valmennustakin auttamaan, mutta pelaajia ennen kaikkea, niin kokemus ainakin siellä niin aika paljon pystyy antamaan lisää, että toivon, että täälläkin pystyisi samalla lailla ja ehkä jopa enemmänkin.